Moi! Pear täytti vuonna 2021 75 vuotta, ja silloin tuon juhlavuoden kunniaksi julkaistiin uustuotantona alun perin 60- ja 70-luvuilla valmistettua President-sarjaa. Pitkän pohdinnan jälkeen mä päädyin hankkimaan tällaisen setin noin vuosi sitten, ja silloin mulle tuli setti tällä pienemmällä kokoonpanolla, eli 20-tuumainen passorumpu, tomit 12-tuumaa, 14-tuumaa, ja sen lisäksi erikseen tilasin vielä snaren 14x5,5. Mä tykästyin kovasti tähän settiin, ja se onkin tässä vuoden aikana ollut nyt paljon erilaisissa yhteyksissä käytössä. Joku saattoi pongata sen ehkä viime vuoden linnanjuhlalähetyksestä, eli vuoden 2022 juhlissa mulla oli tämä setti käytössä. Ja tässä on koko ajan vähän kypsynyt ajatus siitä, että olisi kiva vielä laajentaa tätä settiä. Eli väli on tullut se olo, että vähän isompi passorumpu voisi olla kiva, ja ehkä vielä useammin on kaivannut sitä 16-tuumasta lattiatomia. Ja nyt mulla oli mahdollisuus tilata sitten tämä jatko-osa tälle setille, eli 22-tuumainen passorumpu ja tomit 13 ja 16 tuumaa. Niin nyt on sellainen kokoonpano, että pystytään yhdistelemään näistä erilaisia versioita aina tilanteeseen sopivasti. Kyseessä siis Pearl President Deluxe-sarja. Rumpujen rungot on kuusikerroksista lauanpuuta, jos on ymmärtänyt oikein, niin kyseessä siis Filippiinien mahonki. Ja viimeistelynä eli värityksenä tämä Desert Ripple eli aavikon aaltoilu suomeksi. Ja mä oon kokenut sen tosi tyylikkäänä, semmoisena neutraalina värinä. Sopii joka tilanteeseen. Ja myös uusi setti nyt samalla värillä siis, niin pystytään yhdistelemään sujuvasti näitä rumpuja toistensa kanssa. Mut hetki sitten sain tosiaan uuden setin laatikoissa tänne. Laatikot on vielä avaamatta. Ja itse asiassa samalla tuli myös vähän uusia kalvoja. Pitää mainita, että PR-rumpujen maahantuojalla SM Musicillä on nykyisin myös Aquarianin rumpukalvojen maahantuonti. Joten nyt siellä oli iso erä tullut kalvoja, niin tuli samalla uusia kalvoja, niin pystytään nyt sitten näin tuoreeltaan testaamaan pariakin eri kalvoa tähän uuteen settiin. Mutta pistetään vanha setti hetkeksi sivuun ja katsotaan, minkälainen setti löytyy pahvilaatikoista. Nyt on isoa ja kovaa pakettia. Sisältää bassorummun. Hyvin pakattu. Tiiviisti näyttäisi olevan. Pearlilla on tällainen tyynysysteemi demppinä. Siitä jotkut ohjeet. Sitten paljon muovia. Sitten meillä löytyy täällä muovipussi, josta löytyy oletettavasti rumpuavain. Sitten täällä on tämmönen mikäs tää onkaan, tarra, eli pasarin pedaalille, siihen vanteeseen kiinni tämmönen karhea tarra. Sitten täällä on vahvikerengas etukalvolle, resokalvolle siis, jos halutaan reikää tehdä siihen. Ja ohjeet reijän tekemistä varten. Sitten täällä on, kato taas, tiivistettä, mutta samalla täällä on myös pasarin jalat. Täytyy heti muuten sanoa, että tää on ehkä ainoa semmonen pieni miinus, mikä ainakin tuossa vanhassa setissä on ollut. Elikkä omaan makuun pasarin jalat on vähän liian lyhyet tästä. Et kaipaas, et kun näissä ei oikeastaan ole sitä normaalia, niin kun, no toki tämä on niin vintage hengessä, että ei ole sitä pituuden säätöä, mutta se mitä niin moderneissa rummuissa on, kun pystyy säätämään niin pasarin etukulman korkeutta, niin tässä se menee vaan näin. Eli tätä jalan pituutta sinänsä ei pysty vaihtaa. Ja omaan makuun on tuossa ainakin 20-pisessä pasarissa ollut vähän liian matala, mutta ei mitenkään estänyt toimintaa sinänsä. Sitten täältä tulee se passorumun tyyny, elikkä tämän näköinen systeemi, tällainen, missä on velcrot pohjassa valmiiksi. Joo. Sitten tuleeko tuolta muuta? Vielä on jotain rautaa. Mitäs meillä on täällä tarjolla? Tähän
Pressasettiin kuuluu siis vintage hengessä vasariin kiinnitettävä symbaaliarmi. Elikkä tämän näköinen systeemi. Sitten ei taida enää olla muuta. Eiku on täällä vielä tämmönen huoparulla. Elikkä vanhojen rumpujen hengessä niin voidaan resokalvon alle laittaa pieneksi dempiksi huopasuikalle. Ja sitten itse rumpu täältä. Hyvin näyttäisi olevan pakattu tämäkin. Eli ensi on muovia. Sitten on kuplamuovia. Ja sitten vielä suojapaperi. Näin. Semmonen passorumpu tuli ja ihana asia on se, että näissä uusissa tai uustuotantona tehdyissä vanhoissa rummuissa on käytetty näitä vanhoja logoja. Eli rungoissa on kiinni ton näköinen vanhan mallin logo ja sitten resokalvot on tällä President-logolla. Ja siellä on vielä merkintä siitä, että se on President ja Remonten tekemiä kalvoja nämä on. Siinä on uusi passorumpu, eli 22x14. Oikein hyvä. Setti on pakattu siis kahteen laatikkoon aika tehokkaasti. Eli tuossa isommassa oli, tai leveämmässä oli siis passorumpu yksinään, ja sitten tässä toisessa on sitten Tomit. Ja kaikesta päätellen taitaa olla jopa kalvoineen. Eli aika useasti näkee myös rumpuja, että ne on pakattu vähän niin kuin purettuina, että sisäkkäin, mikä on toki tehokasta tilan kannalta. Mutta nämä nyt vaikuttaa siltä, että täällä on suoraan jo kalvot kiinni. Täällä on toinen pahvilaatikko pahvilaatikon sisällä. Nyt katsotaan, jos saatais rumpu sieltä ilman, että tarvii yrittää saada ulos. Elikkä lattiatomin jalat. Ja mikä on hienoa mun mielestä, että vaikka tehdään ikään kuin sitä vanhan mallista rumpua uudestaan, niin silti kaikki rauta on sit tosi modernia. Eli esimerkiksi lattiatomin jalat on tätä ihan Pearlin ykkösmallia. Olen tykännyt kovasti. Kolme jalkaa lattiatomiin. Ja täältä tulee sit vielä tää ai että, nyt on 16-tuumainen lattiatomi samaa sarjaa. Tätä on odotettu. Näin, nyt meillä on setti pois paketeista. Eli passorumpu 22 tuumaa. En nyt ihan ulkoa muista. No joo, passorumpu on siis 22x14. Nämä muut koot voit sekata netistä tai tästä jostain tekstihommasta. No niin, näin on rummut ulkona laatikoista ja hyvältä näyttää. Näissä on tehdaskalvoina Remon, käytännössä on Remon CS Controlled Sound kalvot. Ja eli tämmönen mustalla lätkällä varustetut kalvot itse asiassa kaikissa tomeissa ja myös pasarissa tuolla. Mä en oo henkilökohtaisesti itse ihan hirveästi tykännyt näistä kalvoista. Ja esimerkiksi tuossa vanhassa setissä mä vaihdoin aika lailla heti siihen sitten toisenlaiset kalvot. Mutta voitaisiin tehdä semmonen, että kasataan setti ja sitten testataan ainakin, että miltä soundaa näillä tehdaskalvoilla. Ja näin, eli nyt on setti soittovalmiina ja sen ihmeempiä virittelyitä en ole tehnyt. Eli pasarin sisälle laitoin sen tyynyn, mikä on siellä sillä tarralla kiinni, ja laitoin etukalvoon sen huopa lärpäkkeen, joka niin kuin demppaa sitä. Eli nyt tuossa on resokalvona
oma makuun tosi ohut kalvo vintagehenkisesti ja tosiaan se on tuolla huovalla dempattu. Eli oikeassa elämässä mulla on lähes aina on reikä siellä etukalvossa, mutta mä ehkä ajattelin säästää ton kyseisen tämän president etukalvon ilman reikää ja mulla ei nyt ollut varastossa enää resokalvoja, mitkä tähän settiin nyt olisi pystynyt irrottaa, niin mennään tässä nyt tällä tehdaskalvolla. Ja samoiten mulla on nyt tässä, jätin tosiaan nämä tehdaskalvot kiinni, eli nämä CS-tyyppiset Remon kalvot. Mutta pieni demo siitä, että miltä nämä nyt kuulostaa. Mikitys on tollainen tosi perus tällä hetkellä, eli näkyy siitä toi pasarimikki, se on nyt siinä kalvon eessä, 5-7 snarella, ja Sennheiserin 604 tomeilla ja sitten sen kun MK4 overheadeina. Niin tällä hetkellä tämä niin sanotusti suoraan paketista niin kuulostaa tältä. Ja näissä rummuissa on ihan mahtava ominaisuus. Vanhan rummun hengessä näihin on siis laitettu vastaavanlaiset dempparit, eli ne on täällä sisällä. Ja hyvin toimivat rullat rungoissa, josta saa siis demppiä sisäpuolelta tuohon lyöntikalvoon enemmän tai vähemmän. Ja nyt äsken ei ollut käytännössä yhtään, tässä ei ollut yhtään noita demppejä, niin nyt vielä samoilla kalvoilla demo niin, että laitetaan tuonne pieni demppaus kaikkiin kalvoihin. Tällainen on uusi president-setti suoraan paketista tehdaskalvoilla. Ja nyt seuraavaksi ajattelin, että heti voisi testata yhtä toistakin kalvoa. Eli nyt mä otin testiin Aquarianilta Modern Vintage Medium kalvot. Niin mä voisin nyt vaihtaa nämä tomeihin. Eli tämä Remon tekemä CS Controlled Sound vaihtuu nyt Aquarian Modern Vintage Medium kalvoon. Ja näin, nyt on siis vaihdettu tähän nämä Aquarian Modern Vintage kalvot. Ne on nyt vaan tomeissa, eli snaressa ja basarissa on edelleen nämä Remon CS-kalvot. Ja nyt taas ensimmäisenä demo siitä, että kaikki snare ja tomit ilman demppiä. Ja seuraavaksi vielä sitten dempit päälle. Tältä kuulostaa Modern Vintage kalvo Aquarianilta. Oikeastaan aika kiva, tavallaan aika paljon kevyempi mitä oletin, mutta uskoisin, että just johonkin vähäkään jats-hommaan kallellaan olevassa musassa tai prokkiksessa, niin silloin voisin just tähän settiin vaihtaakin nämä kalvot. Ja
hyvin suurella todennäköisyydellä vielä enemmän tuohon vanhempaan, pienempään settiin. Eli siinä toimii oikein hyvin. Mulla tuli myös siihen settiin samat kalvot nyt. Mutta varsinkin tämä isompi setti, kyllä se on mulla niin kun lähtökohtaisesti tulossa sellaiseen tosi allround-käyttöön. Eli kelpaa sellaisenaan vähän joka paikkaan. Eli tähän loppuun voisin vaihtaa vielä nyt tähän sellaiset kalvot, mitkä tulee hyvin suurella todennäköisyydellä myös jäämään pidemmäksi aikaa. Mä oon todennut monessa jutussa hyvin miellyttäväksi Aquarianin Response 2 kalvon. Ja nyt sain myös niitä pinnotettuna versiona. Eli Response 2 Coated, niin mä lähden nyt testaamaan tämän setin ajelua pysyvämmin näillä. Ja sitten vielä toi passorumpu, johon jäi äsken toi Remon CS-kalvo, niin mä vaihdan siihen myös Aquarianin täältä. Ja mennään aika paljon kauas tästä vintagehenkisyydestä, mutta koska tavoitteena on kuitenkin päästä lähteä tällä setillä periaatteessa mihin vaan ja saada siitä tosi sellainen yleisesti kaikkeen sopiva ja toisaalta myös jopa ihan modernin soundinen, vintagen näköinen setti, niin pistetään Superkick 10 nyt tässä vaiheessa passorummun kyytiin. Noin, nyt on siis Response 2 kiinni snareissa ja tomeissa ja passorummussa toi Superkick 10. Äskeinen demo meni niinkin hyvin, että ei ollut pienemmän tomin mikki kiinni, mutta ehkä asia käy ilmi overheadien kautta. Mennään näillä vielä sama demo, eli nyt ei ole missään rummussa demppiä ja se vaikuttaa silloin tältä. Ja sitten vielä sama demppien kanssa. Sellainen on mun uusi President Deluxe-setti. Nyt mentiin supernopeilla kalvojen vaihdoilla, pikavirityksillä. Mä luulen, että kuitenkin on Response 2 tulee jäämään nyt aluksi tomeihin kiinni. Passorumpu ainakin tuohon resokalvoksi vaihtuu, sitten joku vähän paksumpi kalvo ja siihen tulee mikkireikä. Tällaisia juttuja tuli kovista paketeista tällä kerralla. Katsotaan, minkälaisten aiheiden kanssa sitten seuraavaksi jatketaan. Moi moi!